Hyvää maaliskuuta! Tällä kertaa on luvassa tämän vuoden 3. kuukausivlogi, eli maaliskuuvlogi. Nyt on vasta tämän ekan viikon alku, mutta on tässä jonkun verran tehnyt. Elikkä tilausvarusteita. Lähinnä nyt on taas mennyt pelkkiä kuolaimia, mutta tässä on myös yksi naruriimu ja pyöräpunottu naru. Sitten viime kuun lopussa mä aloitin 2 uutta kunnostusprojektia, eli nämä on Nipsus Hobbyhorsesilta. 2 tällaista mustaa, tää toinen on tällainen poni. Niin viime kuussa mä täytin nää, vähän jo siistin niitä. Ja nyt mä oon sitten tehnyt niille merkit, eli tälle tulisi tollainen tähti. Sitten tälle hevoskokoiselle, isommalle tulee tällainen lyhyt, onkohan toi sitten katkopiirto, joka niinku on tuolla hyvin ylhäällä vaan. Mutta joo, noiden tilausten pakkaamisen lisäksi nyt aika lailla vaan tehnyt videohommia ja oli mulla tossa sitten yksi suitsitilaus ja rintaremmitilaus. Mutta tällaista hyvin rauhallista tilausten suhteen, niin keskityn sitten enemmän videoihin. Samalta päivältä, mutta nyt on vaan ilta. Kävin tossa sahailemassa lisää keppejä, muutamia tällaisia lyhyitä ja sitten on noita normipituisia. Mutta sitä ennen käytiin postissa ja kirpputorilla ja kaupasta uusi vihreä lankakerä. Sitten, katsotaan mitä sieltä kirpparilta tai oikeastaan kierrätyskeskuksesta löytyi tällaista. Muutamat langat. Toi on villalankaa, sitten on 2 mohairia. Nämä oli niinku vajaita keriä. Ja sitten iso kasa näitä avainnauhoja, heijastimia, sitten jotain tällaisia avaimenperiä, joissa on kaikissa siis toi klipsu. Ja ne sai ihan tosi halvemmalla kuin mitä näiden klipsujen arvo on, niin hyvä määrä taas kierrätysmateriaalia. Tosiaan erottelen näistä nämä klipsut. Ne pääsee sitten varustekäyttöön, jos ne on ihan hyväkuntoisia, että niissä ei ole mitään niinku kulumaa ja klipsut toimii ja ei ole mitään sellaista niinku, alkavaa ruostetta missään. Ihan siis näitä kuluu tosi paljon. Sitten aika monessa on tällaisia erilaisia muoviosia. Tässä on tällaiset 2 erilaiset muoviosat. Niin nekin mä irrottelen näistä kaikista. Ja sitten mä laitan ne yleensä muoviosasettina myyntiin. Eli hyvin edullinen setti just varusteiden tekemiseen. Mä en itse näitä muoviosia käytä, niin sen takia mä myyn ne aina. Heijastimet pääsee kierrätykseen. Tai jos on jotain huonoja, niin sitten kissan leluksi. Kun mä oon ottanut niistä nämä klipsut ja kaikki muut metalliosat. Eli kaikki mikä on hyödynnettävissä. Sitten aika moni niistä on tällaisessa pussissa, joka on uudelleen suljettava. Niin nämä pussit mä pystyn täysin hyödyntämään just vaikka metalliosien, kuolainten sun muiden lähetyksessä. Eli nekin pääsee kiertoon. Ja tällainen random avaimenperä. Tämä pääsee kissan leluksi, kunnes se hajoaa. Ja sitten täällä oli vielä näitä ompelulankoja. Täällä on aika paljon näitä pieniä ompelulankoja. Multa oli just vaaleanpunainen loppu. Niin olisi pitänyt sitä muutenkin ostaa. Sitten täällä on paljon mustaa ja valkoista eri ruskeita, joita kuluu paljon. Ja se oli vaan euron. Ja Santtu täällä odottaa jo innolla uutta lelua. Viikon lopulta mä sain nämä kunnostusprojektit valmiiksi ja aloitin myös seuraavia heppoja. Eli tossa on 2 karvaheppaa taas. Tää valkoinen tulee olemaan ponikokoinen, se on tilari. Ja sitten tästä vaaleanruskeasta mä tekisin pikkuponin myyntiin. Tosiaan nämä kunnostukset. Nämä on molemmat mustaa fliiseä. Täällä on tämä poni, tällainen melko siroponi. Tein sille mohair-harjan ja sitten tällaisen tähden tänne. Ja tälle mä sain hyödynnettyä vanhat silmät. Siellä piti tehdä uudestaan. Ja tosiaan näissä kummassakaan nyt ei ollut hirveästi mitään korjattavaa, jotta ne molemmat tosiaan piti silloin pestä. Ja sitten tälle tein ihan kokonaan harjan. Tällä oli pelkästään otsaharja, mutta mulla ei ollut sitä justiin samansävyistä mustaa, niin mä päädyin sitten tekemään mohairista tämän harjan. Ja sitten tosiaan tälle kiinnitin silmät uudelleen, tein uudet sieraimet, tein merkin ja sitten vähän piti niinku putsailla. Täällä oli jotain niinku liimatahroja tai vastaavia. Nää kerää ihan älypaljon tätä tällaista vanuhitulaa. Mä oon nää tarraharjalla nyt mennyt vaikka kuinka monta kertaa, mutta niissä on edelleen tällaista niinku pölyä vanupalasia täällä ympäriinsä. Niin ja sitten täällä tosiaan pienensin vähän näitä korvia. Ne oli aika isot, jotta ne tuli niinku tänne asti. Niin nyt on sitten niinku sopivamman kokoiset tähän päähän. Sitten tämä isompi kaveri, niin tässä oli aika paljon likakohtia ja sellaista niin kuin tosi nukkaantunutta karvaa tässä turvassa, niin mä siistin sitä. Harjaa tein vähän lisää, eli tässä niskassa täällä niin kuin oli tämä tavallaan tukilanka meni siis ihan tästä niin kuin päällipuolelta, niin mä vaan tein tuohon kohtaan sitten harjan, että saatiin se lanka sieltä peittoon.
Sitten mä myös jatkoin sitä niinku pidemmälle tänne kaulaan, jotta se niinku alun perin loppui jossain tässä kohtaa toi harja, niin mä jatkoin sitä jonkun matkaa. Sitten täällä mun piti tehdä kokonaan uudet silmät, koska ne edelliset oli vähän liian pienet ja se toinen silmä meni hukkaan. Mä en tiedä edelleenkään missä se on. Ja sitten tosiaan uudet sieraimet ja sitten tein tällaisen merkin, tällainen niinku katkopiirto täällä ylempänä päässä. Ja korvia piti vähän paremmin kiinnitellä, ne oli tosi huonosti noista alareunoista kiinni. Ja sitten taisi olla itse asiassa tää toinen korva, niin tää kanssa oli tästä etureunasta niinku ihan irti. Niin kiinnitin ne paremmin. Jotta semmonen kaksikko. Mä käyn tänään vielä ottaa näistä kuvat ja sitten laitetaan myyntiin. Ja kuten aina, nämä tulee halvemmilla hinnoilla myyntiin, koska ne ei ole uudenveroisia. Vaikka nämäkään nyt ei käsittääkseni siis ollut käytettyjä heppoja, koska ne oli niinku keskeneräisiä suoraan tekijältä, niin silti hinnat on halvemmat. Jos heppa on tosiaan jonkun toisen tekemä ja mä vaan niin korjaan sitä, niin mä en voi niin uutta hintaa siitä pyytää. Et mun pitää laskea se hinta niiden materiaalien mukaan, mitä mä käytin. Esimerkiksi tuolla nyt se harja, merkki, sieraimet, ompelulangat, tällaista, vanu tietysti. Ja sitten sen työajan mukaan, miten työtunteja mä näihin käytin. Eli sen perusteella niin määräytyy näiden kunnostusprojektien hinta. Tavoitteena tietysti pitää ne mahdollisimman matalana, mutta mun pitää kuitenkin saada se palkka näiden tekemisestä ja materiaalikulut, jotta mun on järkeä niin näitä tehdä ja myydä sitten. Ja eipä nyt muuta. En tiedä näytinköhän, taisin näyttää, niin käytiin siellä kirppiksellä. Sieltä tuli paljon metalliosia ja sitten paljon noita niin kuin nauhoja avainnauhoista. Tässä on niin kuin tällaisia, jossa on vaan toisella puolella teksti. Niin pystyy sitten tämän niin kuin toisen puolen käyttämään jonkin riimuihin. Riimuja mä niistä yleensä teen tai sitten loimien hihnoja. Mutta sellaista. Toisen kokonaisen viikon lopulta. Nyt on vasta torstai, mutta todennäköisesti tämän viikon työt jää tähän, koska mä tulin kipeäksi. Mulla on tällä hetkellä kuumetta ja jonkin sortin vatsatauti. Varmaan menee pari päivää nyt ihan vaan sängyssä maaten. Mutta otetaan tässä nyt tällä hetkellä, kun on vähän parempi olo, niin viikolta kooste. Eli mä sain lisää kunnostusheppoja. Taisinkin tuossa kunnostusprojektivideolla sanoa, että mä en välttämättä hommaa niin kuin uusia kunnostusprojekteja enää. Mutta nyt tuli niin hyvä NS-tarjous tuossa vastaan. Näin tosiaan Ponitalle Bamsen Instagram-storissa, jotta hänellä oli muutama tollanen keskeneräinen heppa. Kun juttelin siinä hänen kanssaan, niin hänellä oli myös tollaisia muita vanhoja heppoja, jotka on aika lailla varmaan niin kuin valmiiksi tehtyjä. Ne oli lähdössä siis kierrätykseen, niin minä päätin ne pelastaa sieltä. Vilkaistaan näitä nyt ihan nopeasti tästä. Elikkä no tämä on näköjään aivan tällainen valmis. Näistä suurin osa on velvoa, tai taisi olla oikeastaan kaikki. Näissä ei sille varmaan hirveästi niin kuin mitään korjailtavaa ole, paitsi tämä niin kuin silmien muoto on mun mielestä vähän hassu. Se niin kuin pullottaa tänne alaspäin ihan tosi paljon. Tästä ehkä näkee vähän paremmin. Niin ne on tällaiset hassun malliset, ikään kuin niinku salmiakit. Ja täällä on sitten vähän huonosti tehty tämä realistinen sierain. Ja no tämä on ihan keskeneräinen tämä harmaa kaveri. Ja sitten tää on tällainen miniponi. Sitten oli tämä ihan keskeneräinen kaveri. Siihen sain korvakankaat mukana. Sitten on tämän näköinen. Näitä on nyt vähän hankala näyttää. Mä en pysty hirveästi kumartumaan tällä hetkellä. Mutta saatte idean, että minkä näköisiä suunnilleen. Nyt tällainen musta. Sillä on ruskeita tummenuksia tuolla. Eli sellaiset, niitä kunnostelen tässä sitten jossain kohtaa kun kerkeän. Sitten sain tosiaan materiaalitilauksen. Ostin siinä lisää näitä lännenkankia. Nämä on ollut nyt tosi suosittuja. Eli noita. Sitten ostin kultaisia ja hopeisia D-kuolaimia. Noita hopeisia tuli 15 kappaletta ja kultaisia 7 kappaletta. Sitten vähän rinkuloita. 2 eri koossa D-rinkuloita. Muistaakseni 15 ja 13 millisiä. Tällaisia ihan perus. Sitten paria strassiväriä lisää, eli sinistä ja pinkkiä. Nämä on kohta loppunut. Vähän nimilaattoja. Löysin vihdoin sellaisen, missä on noita niinku valkoisia, pinkkejä ja violetteja nimilaattoja. Ja on tuolla näköjään joku vaaleansininenkin, niin saadaan taas vähän enemmän värejä sinne. Sitten otin uudesta paikasta, tai oikeastaan 2 uudesta paikasta testiin tällaista velboaa. Mä osasin vähän olettaa, että tää on enemmän tällaista niin kuin minkin kaltaista kuin velboaa. Ja kyllä, tää on enemmän minkiä, eli tässä on ihan tosi lyhyt karva, jotta ei niin kuin tavallaan suoraan velboa ole, mutta ihan hyvin pystyy keppareihinkin käyttämään. Tosiaan molemmissa on tällainen aika lyhyt karva, jotta tässä on ehkä tällainen jopa vähän karheampi karva.
kun sitten taas tää valkoinen on ehkä hitusen pidempi ja tällainen sileempi. Mutta joo, ihan testimielessä otin tällaiset halvat velboat testiin. Niitä tosiaan velboana myytiin, mutta ne on kyllä enemmän minkiä. Voi olla, että laitan ne ihan sitten myyntiin pikkusen halvemmalla tietysti. En mä niistä hirveän paljon maksanut. Ja tosiaan nää ei ole ihan puhdasta velboa, niin sen takia sitten myös halvempi hinta. Ihan hyvin siis käy keppihousiin, mutta useimmat ihmiset tykkää, jos siinä velboassa on vähän pidempi karva. Nämä on tällaiset ihan superlyhyttä, jotta ei ole niin sanottua aitoa velboa. Mutta joo, tällaiset ostokset. Ja sitten mä oon näitä poneja myös edistänyt jonkun verran. Eli tää on se tilausponi, ihan ponikokoinen. Sillä on tosiaan valkoinen villamixharja. Ja silmät ja seeramit pitää vielä kiinnittää, plus sitten keppi. Ja sitten tämä myytävä, joka on pikkuponikokoinen. Tästä vanhasta vaaleanruskeasta karvakankaasta, joka multa loppui, mutta sain sitten ostettua toiselta harrastajalta sit onneksi lisää. Niin sille tein tällaisen läsin ja sitten mohairharjan tällaisesta kellertävästä beikestä mohairista, mitä mulla on tuolla aika kauan jo ollut varastossa. Ja silmät ja seeramet vielä kiinni. Sitten voi olla, että mä kysyn vähän Instagramissa, että mitä mieltä ihmiset on, tehdäänkö tällä jotain tummennuksia vai pidetäänkö ihan tällaisenään. Mut joo, ne on tossa vaiheessa. Ja tällä viikolla en oikein ole muuta tehnyt, vähän editoinut videota. Sain ton Work With Me Weekin editoitua. Ja sit mä oon tekstittänyt ensi viikolla julkaistavaa videota, eli sitä Q&A-videota. Tehnyt ja lähettänyt tilauksia, sanoinko mä sen jo. Mutta tällaista niin kun melko rauhallista ja nyt tää loppuviikko menee aika lailla varmaan ihan lepäillessä. Tänään nyt ainakin otan kuvat näistä kaikista nimilautta värivaihtoehdoista. Mulla on tuolla niitä lisää, mutta tässä on niin kun tää pinkki, valkoinen ja violetti. Uusia värejä, tai no vanhoja värejä, mutta sain niitä nyt lisää. Sitten varmaan jotain tietokonehommaa tossa vähän, mitä nyt pystynkään tekemään. No joo, ei onneksi tämän kauempaa kestänyt toi tauti. Yhden päivän mä olin niin kuin ihan kunnolla kipeänä. Sitten eilinenkin meni vielä vähän lepäillessä. Mulla vielä koski vatsaan aika paljon ja sitten siis yläselkä meni ihan tosi kipeäksi, niin piti maata aika paljon. Mutta tänään on jo ihan, tai siis lähes normaali olo. Ei ole enää kuumetta tai mitään. Tässä nyt sitten eilen sain noi ponit valmiiksi. Eli tämä etummainen on myyntiponi. Sitten toi toinen tuolla takana. Se on ponikokoinen ihan valkoisesta karvakankaasta. Ja se on tosiaan siis tilari. Jotta semmoset valmistui. Saan nyt pakata ton tilarin ja huomenna olisi sitten postituspäivä. Mikäli nyt olo tästä ei huonone. Sitten tuolla olisi noita tilareita, joita mun pitäisi lähteä ompelemaan. Eli siellä on yksi velboa tilari, peike, pikkuponi muistaakseni. Sitten samaan tilaukseen kuuluu vaaleanruskea ja musta poni. Ja leikkasin palat myös mustaan miniponiin yhdestä jämäkarvakankaasta. Ja tosiaan noi ponit siis on karvakankaasta. Sitten mä oon tilauksia tehnyt jonkun verran. Tuolla on vielä yksi rintalemmi, mikä pitäisi pakata. Suomi-materiaali varustetilauksen tässä pakkasin. Sitten et siis on mennyt lähinnä kuolaimia ja sitten muutamia valmiita varusteita. Niin on ollut nyt silleen helppoa. No niin, hei, vähän off-topicia tähän 3. viikon puoliväliin nyt. Pakko kertoa tää juttu. Tosiaan siis mulla on keppihousen kaavoja myynnissä tuolla Etsissä. Mennään itse asiassa tonne mun kauppaan ihan suoraan. Vähän odotinkin sen perusteella, että ihmiset ei ilmeisesti osaa lukea noita listauksia, että milloin käy tilanne, että joku ostaa kaavan ja luulee saavansa keppihevosen. No, nyt se tapahtui. Elikkä, katsokaas tässä tämä listaus. Tässä kuvassahan lukee jo Small Pony Printable Hobby Horse Pattern. Ja sitten otsikko Hobby Horse Digital Pattern. Ja hinta on 8,79. Klikataan se auki. Eli tosiaan, katsotaan otsikko. Hobby Horse Digital Pattern, eli digitaalinen kaava. Sitten Item Details. Digital Download. Sitten ennen kuin sä avaat edes enemmän näitä tekstiä tästä, niin siis Item Details eli tuotteen kuvaus, digitaalinen tulostettava kaava pikkuponikokoisen keppihousen tekemiseen. Tämä näkyy tässä, sun ei tarvitse edes klikata tätä lukeaksesi lisää, että mitä se kaava sisältää. Joo, ensimmäinen kuva, pikkuponi, tulostettava keppihousen kaava. This listing is a pattern to make a hobby horse, not a finished hobby horse. Seuraava kuva. Oho, tässähän näkyy kaikki mitä keppihevosen kaava sisältää. Seuraava kuva. The size of a small pony made with this pattern, eli tällä kaavalla tehdyn pikkuponin koko. Sama teksti. This listing is a pattern. Sitten nämä loput kuvat täällä on tällä samalla tekstillä. Example photo of a small pony made with this pattern.
This listing is a pattern to make a hobby horse, not a finished hobby horse. Eli tämä sama teksti on jokaisessa muussa kuvassa täällä. Sama teksti. Joka ikisessä kuvassakin vielä lukee, että tämä on kaava, ei valmis keppihevonen. Ja sitten katsotaan hintaa. Loppuhinta 8,79 €. Jäikö teille jollekin epäselväksi, että kyseessä on keppihevosen kaava? Koska ei minullekaan. Mutta näin kävi. Ihminen osti tämän kaavan ja oletti saavansa keppihevosen. En tiedä, miten se voisi olla mitenkään selvemmin, että se on kaava. Koska jo otsikosta, tuotteen kuvauksesta, tuotteen tyypistä ja kuvista, heti tästä ensimmäisestä kuvasta, vaikka sä et katsoisi mitään muita kuvia, niin selviää, että se on kaava. Ja samoin hinnasta. Oikeasti, olkaa rehellisiä. Onko teille epäselvää, että tämä on kaava? Luuletteko, että tämä on siis valmis keppihevonen? Koska mä en voi ymmärtää. Alkaa pikkuhiljaa menemään oikeasti usko ihmisiin. Mitä ihmettä? Ja tosiaan tämä ihminen nyt jätti sitten tuotetta koskevan arvostelun tänne, vaikka hän tuskin edes on käyttänyt tätä tuotetta. Niin 1 tähden arvostelun sen takia, että jostain syystä hän ei ollut siis lukenut sanaakaan, mitä tässä lukee. Sä vaan meet sokkona etsissä ja johonkin listaukseen ja lisäät sen ostoskoria ja maksat. Jos sä yhtään katsot tätä listausta, niin sä tiedät, että se on kaava. Mutta joo, tällainen tarina tähän. Kurkataan täältä nyt vähän, että mitä töitä mä oon tehnyt. Niin tilausvarusteita tietysti. Ja sitten tossa ompelin noi hepat vihdoinkin. Eli siellä on musta ja vaaleanruskea poni, sitten toi beige velpoa pikkuponi ja sitten miniponi myytävä mustasta karvasta. Niin ne on nyt ommellut ja lähden niitä sitten tässä edistämään. Okei, joo, pieni päivitys tähän kaava-asiaan. Tosiaan tämä ihminen siis aluksi sanoi, että hän luuli ostavansa valmiin keppihevosen ja näin myös kirjoitti sinne arvosteluun. No tässä ollaan viestitelty pitkin päivää ja niin kysyn häneltä, että minkä takia hän luuli, että hän saa valmiin kepparin ja että miten mä voisin selkeämmin laittaa sen sinne ilmoitukseen, jotta näin ei kävisi jatkossa. Niin hän vastasi sit siihen, että I thought I was getting a pattern for a hobby horse and fabric. Eli hän luuli saavansa kaavan keppihevoselle ja kankaalle. Ja siinä kohtaa mä oon vähän silleen, että hetkinen, mitä? Siis sähän sait kaavan. Ja sitten selviteltiin sitä siinä vähäsen, niin siis hän oli luullut, että hän ilmeisesti saa paperisen kaavan ja kankaan sen mukana. Mä en tiedä, miten sä voit näin luulla, kun sä ostat digitaalista tuotetta, jossa on digitaalinen lataus, tai siis tuote itsessään on siis ladattava. Ja siellä joka paikassa lukee, että printable pattern, eli tulostettava. Niin mä en tiedä, miten siitä voi luulla, että sä saat jonkun fyysisen tuotteen postissa. Siellä selkeästi sanotaan, että se on siis tiedosto, jonka sä lataat sun laitteelle ja sitten sä saat tulostettua sen paperille sen kaavan. Ja sitten sillä kaavalla tehtyä kepparin. Tosiaan tällainen tilanne. Ja saatiin nyt sitten ratkaistua niin, että hän ainakin tällä hetkellä oli poistanut sen arvostelun sieltä. Ja mä pystyin antamaan hänelle osan niistä rahoista takaisin. Jotta joo, tällainen mielenkiintoinen tilanne. Ja hän ei osaa vieläkään selittää, että miksi hän luuli, että se olisi jotain muuta kuin tulostettava kaava, mikä siellä heti otsikossa lukee ja ensimmäisessä kuvassa lukee. Mutta joo, tosiaan olen sitten edistänyt tässä näitä heppoja tänään, eli sain kaikki täytettyä. Ja lähdin tässä tekemään korvia. Tuolla Miniponilla on korvat. Ja täällä on seuraavaksi tulossa tälle peikelle korvat. Ja sitten mä tein myös tilausvarusteita. Eli ne on tuolla pakattuna jo. Ja sitten tosiaan sain sen kirjavan kunnostusprojektin myytyä. Sekin on tuolla paketissa jo pakattuna. Ja valmiina sitten lähtemään huomenna postiin. Tässä nyt on tosiaan tällä viikolla editoinut myös seuraavaa tutoriaalia. En ole vielä varma, että tuleeko se ennen tätä kuukausivlogia sitten, niin en siitä nyt sen enempää vielä paljasta. Mutta liittyy kepparin tekemiseen, eli on tavallaan yksi hevosen tekovaihe. No niin, 23. päivä, eli ihan toiseksi viimeisen kokonaisen viikon lopussa. Mä oon saanut nämä kaikki 3 tilaria valmiiksi. Eli tosiaan tää ponitilaus, joka menee Amerikkaan. Ja kyllä, tilaaja halusi niille lyhyen kepin. Joo, mun mielestä toi on aivan liian lyhyt kepparille kepiksi. Mutta tilaaja oli sitä mieltä, että hän haluaa lyhyet kepit niille.
Eli nämä on molemmat tosiaan karvakankaasta punikokoisia, toinen tästä vaalearuskeasta, vaalearuskealla mohairharjalla ja sitten musta mohairharjalla myös. Näillä ei kummallekaan tullut mitään merkkejä. Eli tää on tosiaan Beikestä, Velbosta, pikkuponi ja tälle tuli harja tästä vaalearuskeasta mohairista. Samasta missä tolle vaalearuskeelle ponille. Ja täällä on sitten täällä merkkinä tällainen tähti. Ja korvissa on kovikkeet, mutta ei muuta erikoista. Se menee tosiaan kepin kanssa, ihan normin pituinen keppi. Noilla on tosiaan noin kääpiökepit. Ja sitten noille kahdelle ponitilarille menee toiselle vaalean siniset ja toiselle vaaleanvihreät varusteet, eli säädettävät riimut, naruriimut ja sitten pyöräpunontut ohjat. Tuolla on toi miniponi myytävä. Sille pitäisi vielä silmät ja sieraimet ommella kiinni ja sitten tehdä harjaa. Se varmaan valmistuu ensi viikolla, jotta tulee sitten vielä tämän kuukauden puolella myyntiin. Sitten olen tilausvarusteiden lisäksi tietysti tehnyt muutamia myyntivarusteita. Tässä on pojun päällä tällainen vaalea sinivalkoinen riimu. Mutta sellaista tällä viikolla. Perustilausten tekoa. Viimeisen viikon puolivälistä olen saanut todennäköisesti tälle kuulle viimeiset hevoset valmiiksi. Eli toi musta myyntiminiponi, mitä mä oon tehnyt, tein sille ihan perusvillaharjan. Ja sitten tuolla turvassa on ihan pieni tollainen pinkkikohta, joka ei nyt hirveän hyvin kamerassa näy. Sitten otin tähän vielä tällaisen supernopean kunnostusprojektin. Tää on yksi niistä Ponytalli-Pamselta tulleista ruskeasta velboasta. Sitten ruskealla villaharjalla. Ja kuten ehkä näette, niin se on nyt tollainen niin kuin kaksivärinen, eli siellä on kahta eri ruskeata. Mun oli pakko tätä harjaa jatkaa tänne alemmas kaulaan ja sitten tehdä otsaharja. Ja mulla ei ollut samansävyistä ruskeata, niin piti sitten vähän sekoittaa tonne sekaan toista. Mutta se on nyt sitten niin kuin tuolla koko harjan matkalta. Ja tällainen kaksisävyinen harja. Tällä mun piti niin kuin pään terävintä kohtaa. Tuolta niin kuin pyöristin sitä, se oli aika terävä. Siirsin korvat paremmille kohdille, muokkasin silmien muotoa, kiinnitin ne uudestaan. Sitten mun piti tehdä silmien ympärille uudet tummennokset. Ja tosiaan harjaa sitten muokkailin. Mutta siinä ei ollut sen isompi urakka. Ja nyt niin kun maaliskuun loppua kohden on taas ruvennut menemään normaalisti kaikkia tilausvarusteita. Et siis se tulee nyt normaali määrä tilauksia. Eli useampi tilaus päivässä. Nyt ollaan niin kun pääsemässä tämän rauhallisen alkuvuoden ajan yli. Tuossa on yksi tilauskorvahuppu muotoutumassa tuon ruskean myytävän päällä. Ja joo, tällaista. Eli tälle kuulee varmaan viimeiset hepat nämä. Ja laitan tosiaan molemmat myyntiin nyt. Kunnostettava tietysti halvemmalla. Niin ja sitten yksi päivä tässä tuli ihan randomisti idea, että mun pitäisi tehdä tää keppihevosen tilauskaavake tänne Google Formsiin. Elikkä että ihmiset saa suoraan vaan käydä täältä täyttämässä tämän kaavakkeen, että ei tarvi mulle laittaa sähköpostia tai Instagram-viestiä tai mitään muuta. Elikkä tosiaan tässä on kaikki hevosen koko kangas, lanka, yksityiskohdat mitä haluaa ja sitten myös kysytään jo, että mikä on niinku mieluinen maksutapa. Tuohon tilauskaavakkeeseen tosiaan pääsee täältä, kun menee tilaussivuille sherhobbyhorses.blogspot.com ja sitten tänne tilaaminen kautta orderin kohtaan, niin täältä löytyy tämä tilaaminen, how to order. Eli tilaaminen tapahtuu joko suoraan tilauskaavakkeella ja tässä on sitten linkki ja myös tässä hevosen tilauskaavakekohdassa on linkki, jota klikkaamalla pääsee suoraan tähän kaavakkeeseen. Tokihan siis edelleen voi tämän kaavakkeen tästä manuaalisesti kopioida ja täyttää mulle sähköpostiin tai Instagram-viestillä esimerkiksi. Ja teen sitten myös englanninkielisen version tästä kaavakkeesta. Siihen pääsee tosta tai sitten tästä. Eli täällä on periaatteessa siis kaikki ihan samat kysymykset mitä tuossa suomenkielisellä kaavakkeella, mutta tää on tosiaan englanninkielellä. Jotta tollaset tein, aika monella kepparin tekijällä just on käytössä tällainen Formsi-kaavake. Ja siis tämä on ihan samalla tavalla, että kun sä sen tilauskaavakkeen lähetät, niin se on siis sitova. Sä voit tietysti muokata sitä sun tilausta sen tilaamisen jälkeen, mutta tiedän, että on ihmisiä, jotka ei niin kuin tykkää tai uskalla lähettää suoraan sähköpostia tai viestejä, niin tää on sitten tällainen toinen vaihtoehto, jos ei halua niin kuin suoraan mulle laittaa viestiä, jotta tilaaminen onnistuu nykyään ihan suoraan tällaisella kaavakkeella. Ja viimeinen klippi tähän maaliskuun vlogille. Mä oon tässä tehnyt muutamia Jaman materiaaliriimuja lisää. Täällä on nyt useammat värivaihtoehdot. Ja nämä on tosiaan melko halvalla aina myynnissä, koska ne on noista Jaman materiaaleista. Sitten mä en oo nyt uusia hevosia aloittanut tai mitään, mutta sain tässä yhden uuden kunnostettavan. Elikkä tämmönen perus musta fleeceheppa. Tää on melko ok näköinen, tää on tosi huonosti täytetty tosin, mutta niin kun välttämättä ihan hirveästi ei ole mitään korjailtavaa. Nämä korvat, täällä on joku paperi tai vastaava sisällä, niin niitä pitää vähän fiksailla. Sillä tuli tosiaan nämä suitset mukana ja sitten myös riimu ja riimunnaru.
Ja kuten näette, niin tää kepitys on todella huono täällä. Elikkä joo, lankakiinnitys. Näin siinä sitten käy. Ja sitten tässä kepissä on jotain liimajälkiä tai joku tarra tai joku ollut. Ja sitten harjaa pitää jonkun verran täällä niin kuin selvitellä ja irrotella. Se on tällainen aika kykkönen. Sitten varmaan pitää sitä jatkaa. Mutta tommonen kaveri varusteiden kanssa. Varusteet todennäköisesti voi olla, että kunnostan taas aikaisemmin myyntiin kuin mitä sitten tän itse hepan. Tai oikeastaan noissa varusteissa ei edes ihan hirveästi ollut mitään korjailtavaa. Ainakaan tuossa riimussa. Näissä suitsissa on toki sitten vähän enemmän työtä. Viimeisen viikon on nyt lähinnä tehnyt tilauksia. Niin kuin varustetilauksia. Melko yksinkertaisia varusteita. Martingaali taitaa olla tämän viikon suosituin tuote. Ja sitten materiaalitilauksia. Ja tilausjonossa ei tällä hetkellä ole yhtäkään heppaa. Mä odotan maksua 2 hevosesta. Tai no tää toinen nyt on, mä oon 90% varma, että tää henkilö ei tuu oikeasti ostamaan sitä hevosta. Tai siis tilaamaan. Se on tuolta Etsin kautta. Ja me ollaan nyt 150 viestiä juteltu viimeisen 3 päivän aikana. Ja siis tää ihminen kysyy siis koko ajan samoja kysymyksiä, joihin mä olen jo kertaalleen vastannut. Ja niin kun sellaisia asioita, jotka sieltä ilmoituksesta löytyy, niin vähän epätodennäköistä, että hän oikeasti sen hevosen tilaa, mutta katsotaan. Ei sitä ikinä tiedä. Eilen oli 3. kerta, kun hän sanoi, että maksetaan tänä iltana tai ostetaan tänä iltana. Ja no vieläkään sitä ei ollut sieltä ostettu. Nämä on välillä tällaisia arvotuksia, varsinkin just jos niin kun tilaaja on lapsi. Niin kuin ihan selkeästi huomaa sen, että enemmän vaan niin kuin kysellään, sanotaan, että joo, kyllä mä ostan, vaikka ei oikeasti olekaan niin kuin aietta tilata. Mutta sen takia justiin mä en lähde tilareita tekemään ennen kuin ne on maksettu. Mutta joo, se siitä nyt, ei höpötellä sen enempää. Kiitoksia taas kerran videon katsomisesta. Muista jättää kommentti, tykätä videosta ja tilata mun kanava. Ja me nähdään sitten ensi viikolla. Siihen asti, moikka!